Mun vieruskaveri lentokoneessa kertoi, että tää on sen 6. kerta täällä. Että tää on ihana paikka. Se on ihan aika turistirysältä vaikuttaa. Me ei tosiaan harrasteta pakettimatkailua kovin paljon, vaan matkataan aina silleen omaa toimisesti. Ja nyt tehtiin kuitenkin poikkeus ja käytiin Egyptin Hurghadassa. Matka alkoi silleen aika järkyttävästi, että ei oltu tajuttu, että tämä meidän matkapahoinvoiva lapsi niin ei kestä sitä lentokenttäbussimatkaa. Ja siellä me sitten yritettiin napata kiinni lentäviä oksennuksia. Lentokentät on aina yhtä uneliaita ja jotenkin semmoisia samalla seesteisiä, mutta aika semmoisia, miten sen sanois, en tiedä, mitähän ne olisi semmoisia. Niin. Mä en tiedä, onko normaalia, että lentokoneessa haisee pakokaasu tai joku kaasu, semmoinen ihan niin kuin pakokaasu, mutta siis meillä haisi tosiaan siinä yhdellä ikkunapaikalla niin tosi pahasti. Hypättiin lentokentältä vaan taksiin, koska bussikuljetus tänne suoraan tänne hotellille olisi ollut kalliimpi. 11 euroa kalliimpi kuin mitä me olisimme saatu maksettua taksista. Ja sitten se taksikuski oli vielä semmoinen, että hei, että mä käytän teidät tuolla vaihtamassa rahaa. Ja sitten se ajoi meidät supermarkettiinkin ja kävi Viljamin kanssa siellä ostoksilla. Ja se oli tosi mukava tyyppi, juteltiin sen kanssa koko matka. Meidän hotelli oli tämmöisellä hotellialueella, joka oli suljettu alue. Siellä oli aitaukset ympärillä ja sitten oli portti, josta pääsi sisään, jos pääsi, koska ilman lupaa tai asiaa sä et pääse sieltä sisään. Siellä on turvamiehet tarkastamassa ja jos sä oot esim. Taksikuski, niin sulla täytyy olla sellainen lupa, joka maksaa. Tämän alueen portilta on vielä kuitenkin 3 kilsaa sinne, missä ne varsinaiset hotellit on ja siinä matkan varrella voi vaikka ihastella ihania vihreitä golfkenttiä. Meidän matkaan kuulu tämmönen vesipuisto, eli me saatiin milloin vaan mennä oikeastaan polskimaan. Ja oli niinku talvi, mutta silti niinku lämpötila oli selvästi yli 20, eli ihan lämmin. Mutta sitten kun ne järkyttävät talvituulet puhalsi siellä, niin sitten kyllä ei niinku joka päivä ihan tuntunut siltä, että tekisi mieli uida. Vesipuistossa oli semmoinen all inclusive allasbaari. Ja siellä sai sit syyä ihan sikana. Ihmiset istu siellä pöyvissä ja veti semmoista paskaa roskaruokaa. Ja niinhän mekin vedettiin, koska se oli sentään ilmasta. Eikä tässä niinku hotellialueella voinut saada niinku muuten mitään järkevää hintaista ruokaa. Hotellialueella järjestettiin myös kaikenlaista toimintaa ja tapahtumia ja tälleen. Oli aerobikkia tai jotain jumppaa välillä ja sitten iltaisin jotain konsertteja. Me ei silleen käyty missään baareissa ja ravintoloissa. Jossain lastendiskossa käytiin ja siellä oli semmoinen ohjaaja, joka oikein yli innokkaalla äänellä yritti saada kaikki lapset tanssimaan jotain tiukkaa koreografiaa semmoiseen mauttoman lasten musiikin tahdissa. Meillä on yhteensä 2 huonetta ja molemmat huoneet on niin isoja, että ne on isompia kuin meidän koti. Ja se toinen, emme siinä toisessa olla, sehän se ihan paskalta. Sitä paitsi olisi tosi tyhmää nukkua 2 eri huoneessa. Niin me ollaan siis majoituttu tähän toiseen, missä on yhteensä 3 sänkyä. Oikeastaan vaan kerran oli semmoinen olo, että wow, me ollaan siis Egyptissä. Ja se oli silloin, kun käytiin Hurghadassa, eli se on siis kaupunki noin 40 kilsan päässä tästä hotellialueesta. Se oli ihan tavallinen kaupunki. Siellä oli kouluja, toreja, kauppoja, ihan perusmeininki. Meidän kokemuksen mukaan monetkaan turistit ei edes harkitse sitä, että ne lähtisivät sen hotellialueen ulkopuolelle. Mä en oikein tiedä, mitä ne siellä tekee. Siis ne varmaan vaan makoilee ja syö ja ui ja niinku tämmöistä touhua. Mutta siis yksi suomalaisturisti sit luuli olevansa oikein hauska ja sanoi, että
mikä vakuutus sen sitten korvaa, kun tuleekin sieltä perse hellänä takas. Tosi hauska juttu. Hurghadaan järjestettiin siis tämmöisiä pussikyytejä, mutta ne oli aivan järjettömän hintaisia. Me otettiin vaan se vesipuistobussi sinne vesipuistoon, joka oli lähellä sitä porttia. Ja käveltiin ulos portista ja heilautettiin kättä siinä tien varrella. Sitten ei kestänyt kauan, kun saatiin jo kyyti. Ne oli pari egyptiläistä miestä. Ja ne muun muassa sanoi, että jokainen yksityinen auto on myös taksi. Eli et jää periaatteessa ikinä ilman kyytiä. Kyllä me törmättiin huijariinkin, tai varmaan useampaankin. Yksi oli tämmöinen, joka puhui suomea. Ja sitten me alettiin juttelemaan sen kanssa. Ja sitten se lähti niinku meidän mukana kävelemään. Ja me ajateltiin, että no, kävelkööt siinä. Se halusi viedä meidät johonkin hänen omalle kaupalle, muistaakseni. Että tulkaa. Ja sitten me lähdettiin sen niinku mukana vähän kävelemään. Ja sitten käytiin juomassa teetä. Ja sitten siinä vaiheessa tajuttiin, että ei, tämä on joku huijari, kun se niinku veti ihan hirveät hinnat siitä teestä. Eli päätettiin jättää se mies niinku yksin odottelemaan seuraavia uhreja. Joku paikallinen tyyppi kertoi, että jos tänne siihen alueelle ei olisi ikinä rakennettu ensimmäistäkään hotellia, niin siellä ei asuisi ketään. Eli jotkut miljonäärit on vaan niinku rakennuttanut sen paikan ja sitten sinne on tullut paikallisia töihin ja sitten sinne on virannut hirveät määrät turisteja. Eli kuulostaa jotenkin todella absurdilta. Jotkut ilmeisesti tykkää pakettimatkoista, koska käy siellä paljon. Mutta tämä taisi olla meidän perheelle viimeinen kerta.